Ajanlukko Oy on tamperelainen perheyritys, toiminut täällä 50 vuotta. Me palvellaan kaikenlaisia asiakasryhmiä, teollisuutta, taloyhtiöitä, yksityisiä ihmisiä. Ajanlukko toimii täällä Pirkanmaan alueella rakenteellisen turvallisuuden tämmöisenä toimittajana. Ja se lähtee tuommoista ihan tavallista lukituksesta aina tuommoisiin kehittyneisiin turvajärjestelmiin, esimerkiksi kulunvalvontaan. Sikutek tuo tosiaan näitä Naisin oviautomatiikan ja porttiautomatiikan tuotteita ja niitä käytetään täällä meidän asiakaskentässä niin noissa porttiautomaatissa, taloyhtiön porttiautomaatissa ja teollisuuden porttiautomaatissa paljon. Ja sitten tärkeä tuoteryhmä on ne kauko-ohjaimet, niitä käytetään sitten sellaisille henkilöille, joilla tehdään esteetöntä kulkua oviautomatiikkaa hyväksi käyttöön. Naisin tuotteet on nyt tässä, kun ne ovat olleet jo markkinoilla Suomessa jo useamman vuoden, niin niistä on kehittynyt näihin meidän suomalaisia skandinaavisiin olosuhteisiin sopivia tuotteita. Ne kestää talven pakkasia ja kesän kuumuutta ja ne on luotettavia. Niissä on hyvin monipuoliset ne tavat käyttää. Tärkein asia Sikutekin kanssa, kun toimii, on se, että heihin voi luottaa ja he tuntevat tuotteensa. Sikutekin tuotteet on hintalaatusuhteeltaan erinomaisia. Ja sitten kun sieltä saadaan palvelua sekä myynnillisessä että teknisessä mielessä, niin silloin oikeastaan se, mitä me päämieheltä odotetaan täyttää.